Eu não sei o que. Terve! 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 Ota tamperelaisia! Moro! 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 Hei! Leijona osaa tervehtiä. Se on ensimmäinen juttu, mitä teidän pitää osata, niin tervehtiä. Ainakin kun mut näette, niin tervehditte. Jääkiekkoliiton puolesta, järjestävän seuran puolesta. Hei, tervetuloa Pohjola-leirille numero 58. Miettikääs pojat, 58 vuotta sitten ensimmäiset pelaajat oli Pohjola-leirillä. Ne on nyt yli 70-vuotiaita jo. Te olette aika etuoikeutettuja. Te 180 Suomen parasta, tällä hetkellä parasta 99, jotka olette leirille päässeet. Olkaa siitä ylpeitä, mutta olkaa nöyriä, sillä kotona on 3000 samanikäistä, jotka haluaisi olla täällä. Taas toinen harjoitus. Käsi ylös, ketä vähän jännittää. Hyvä. Muutama rohkea kiinni. Mitä sanoi Samppa Linna putouksessa tähän? Saa jännittää, mutta ei ole pakko. Tämä on nimittäin siitä hieno leiri. Täällä ei tarvitse jännittää. Voitte olla ihan omia itseänne. Näyttäkää rohkeasti se, mitä te osaatte. Pitäkää korvat auki, silmät auki, antennit ylhäällä. Oppikaa täältä. Tämä nimi on Koulutus Pohjola. Täältä ei valita ketään mihinkään. Kukaan ei putoa mihinkään. Tämä on kaikki valmistautumista ensi vuoden Pohjola-leirille, huippupohjola-leirille, jolloin oikeasti tehdään jo sitten valintoja. Kuka teistä aikoo olla ensi vuonna mukana, käsi ylös? Tämähän on helppoa. Ensi vuonna 102 teistä tai niistä kotona olevista on täällä. Mä haluan kolme sanaa teille muistiin ensi vuotta varten. Jos niitä mietitte ja niitä noudatatte, niitä saatatte vaikka olla täällä. Leijona nimittäin on itsenäinen, leijona on oma-aloitteinen ja leijona on joukkuepelaaja. Miettikää, mitä ne tarkoittaa teidän arkitekemisessä tämän vuoden aikana, niin että me nähdään vuoden kuluttua täällä. Kiitos myös kaikille taustajoukoille jo tässä vaiheessa. Täällä on toista sataa taustajoukkoa, valmentajaa, huoltajaa, erotuomaria teitä auttamassa. Pidetään hyvä leiri. Kiitos. Tervehdys kaikille. Terve. Perinteisesti ainakin kerran tai kaksi ollaan ryhmään huudutettu. Timppa teki sen aika hyvin. Teidän puolelta ehkä pikkusen lisää vielä potkua ja intohimoa sekä tähän hetkeen että tuleviin päiviin. Terve! No niin, sillä liikkeelle. Eli leirijohtajan ominaisuudessa tervetuloa kaikille, sekä pelaajille että myös tuomareille, opiskelijoille, joukkueiden johtoryhmille. 4 intohimosta jääkiekkopäivää on edessä. Ja se intohimo tulee näkyä joka hetki silloin, kun urheillaan, on se sitten jäällä tai jään ulkopuolella. Puhutaan ihan puhtaasti pelistä. Tänään katselin teidän harjoituksia. Jos on paine tai mahdollisuus puristaa ihan äärettömän kova takapaine, kuinka moni tekee sen huomisesta eteenpäin? Tänään muutama jäi vielä pienelle liuulle, ja siitä esimerkiksi on hyvä lähteä huomasta kohta parantaa. Kuinka moni haluaa joka hetki, kun on paikka, laittaa kiekopussi? Ihan miljoonaa, ei yhtään suorin polvin tökkimisiä, vaan ihan oikeasti niin. Halua ja himoa laittaa kiekkopussiin. Se tuo myös sitä pelillistä ryhtiä tähän tapahtumaan. Aina kun Timppa tuossa sanoi, niin onneksi olkoon kaikille. Teillä on lahjakkuutta tähän peliin. Ja tästä eteenpäin tulevat vuodet sitten niin kuin tavallaan näyttää sen, että mihin te sen lahjakkuuden käytätte. Käytätte, onko se siihen absoluuttiseen urheiluun, tavoitteena olla joskus Suomen ja maailman ehkä paras pelaaja. Tai kantaa leijonapaitaa vaikka miesten maajoukkuessa. Ja sitä päätöstä ei oikeastaan kukaan muu voi tehdä kuin sinä itse. Kuinka moni haluaa ihan aikuisten oikeasti tässä hetkessä tehdä sen päätöksen? Aika moni. Tie ei tule ole helppo. Siellä kopeissa on sellainen juliste, missä lukee, että haasteita ja mahdollisuuksia. Ja niitä haasteita tulee varmasti olemaan
äärettömän paljon tässä matkan varrella. Mutta sen lupaan, että jos siihen junaan lähdette, niin se matka tulee olemaan kyllä äärettömän hieno. Eli näillä ajatuksilla ja semmoisella fiiliksellä, että kun keskiviikkona kotiin lähdetään, niin kenenkään ei tarvii jossitella. Laita joka hetki itsestäsi kaikki likoo. Niin me, leirin johto, johtoryhmä, tuomarit, kun sinä pelaajana, niin meillä on varmasti hieno tapahtuma edessä. Vielä kerran, tervetuloa ja hyvää leiriä. Kiitoksia.